Jo vain. Tervetuloa gol.com-osastolle Helsingin messukeskukseen ja myöskin livestream-lähetyksen seuraajat. Meillä on tässä seuraavaksi ohjelmassa kello 13 lukee, että puhutaan Suomen golfin tulevaisuudesta. Ja mikään ei mun mielestä voisi olla sitten oikeastaan parempi tapa aloittaa, kun ottaa yksi juniori tähän eteen. Ja hänen nimensä on Jaakko Lahtela. Jaakko oli täällä meidän osastolla pari vuotta sitten Perre Papusen kanssa ja he hämmästyttivät ja ihastuttivat silloin meidän yleisöä, golfareita ja ei-golfareitakin pallon pomputtelutaidoilla. Golf on kovin monipuolinen, moninainen laji ja Perre ja Jaakko on sitä tehneet sitten niin kuin monet lapset tekee leikkiä. Näihin me toivomme, että golfilla on monet kasvot ja Jaakko tulee esiintymään tää kello 15, mutta nyt kysytään Jaakolta, että miten vieläkö pallo pomppii? Niin ihan hyvin pomppii. Siitä on vuosi aikaa, kun viimeksi on kunnolla pomputellut, mutta nyt on viikko sitten. Viikko sitten tehtiin tähän vähän lisää. Nyt tehdään niin, että lähde ihan verryttelypomppuihin siitä vaan tekemään. Eli pojilta löytyy kikkavarastosta sitten monenlaista asiaa. Ja meillä on kello 15, Jaakko tulee sitten täällä vetämään vähän pidempää showta. Eli tämä on kai semmoinen up and down. Se ei ole perinteinen up and down, vaan se viedään palloa mailan lavalla ylös ja sitten tuodaan sieltä alas. Se ei ole ihan helppo temppu, mutta me tullaan kohta täällä sitten meidän keskustelupiirin kanssa keskustelemaan, että mitä Suomessa, miten pallo pomppii jatkossa. Tämä on temppu, jolle voi antaa aplauditkin. Jaakko Lahtela, meillä on tiukka ohjelma, mä en tällä hetkellä häiritse sua tämän enempää. Kello 15 nähdään sitten vähän leveämpi retuari siitä, mitä repertuari siitä, mitä tapahtuu. Mä en itse enää ole silloin paikalla, mutta silloinkin pomppi pallo. Nähdään, tai kello 15, Jaakko Lahtela tällä osastolla. Ennen kuin mennään noihin varsinaisiin keskusteluihin, tuon keskusteluun, niin otetaan vielä sitten tänne tervetuloa. Leena Matikka ja Busse Backman. Tässä on sitten taas, kun puhutaan golfista, että mitkä kaikki asiat tähän vaikuttaa, niin mehän kaikki tiedetään, että pitää osata lyödä ja pitää olla hyvässä kunnossa. Ja sitten se boltsi, korvien välikin pitäisi olla kunnossa. Leena Matikka, psykologi, tohtori, dosentti. Sinä olet golfiin liittyvään yhdessä Busse Backmanin kanssa sitten kehittänyt tämmöisen työkalun. Golf-psyke taitaa olla se nimi. Teillä on tarkoituksena ollut kartoittaa sitä, että kuinka hyviä valmiuksia ihmisillä on golfin mentaalipuoleen. Minkälainen tämä työkalu on? Ja mitä on tarjolla 25.3. Otava Median tiloissa, jolloin tästä aiheesta pidetään pieni seminaari. Leena. Kiitos. Työkalu on itsearviointimenetelmä, jossa jokainen voi käydä netissä täyttämässä lomakkeen ja sen täyttämisen jälkeen saa tiedon siitä, että mikä on oma golfin psyykkinen tasoitus ja täyttäessään huomaa myöskin sen, että missä asioissa, millä alueilla on hyvä ja missä on niin kuin kehittämisen varaa. Ja tässä tilaisuudessa me jatketaan tämän välineen kehittämistä sillä tavalla, että kehitetään harjoitteita. Sitten kun tietää, että missä kannattaa petrata, niin sitten on tietysti kiva tietää myöskin, että mitä itse voi tehdä. Sama kysymys Busselle, miten sinä olet golf-valmentaja ja golf-opettaja, miten omassa työssäsi käytät tätä, tai olet nyt lähtenyt tätä asiaa kehittämään, kuinka paljon valmentamisesta ja opettamisesta on sitten mentaalia? No kyllä se suurin osa varmaan on siitä koko ajan, että yrittää integroida sen ikään kuin siihen harjoitteluun sen, että se ei ole erillinen osa, mentaalivalmennus ja ikään kuin golf-valmennus, se ei ole erillistä osaa, vaan ne saadaan nippua siitä. Ja sama tämä työkalu olisi kanssa, että sä pelin aikana pystyt ikään kuin tutkiskelemaan itseään ja ratkaisuja siellä kentällä. Kiitoksia. Tästä aiheesta löytyy lisää tietoa internet-sivulla, joka on www.intimare.fi. Samoin löytyy golf.fi:n sivuilla. Molemmissa paikoissa on ilmoittautumislomakkeet, lisätietoa tästä asiasta. Meilläkin on täällä yksi kirjekuori, jossa on sitten tästä ohjeita, kun me löydetään se kirjekuori vielä, niin me pannaan ne jakoon.
me löydetään se tämän päivän aikana ihan hetkisen kuluttua. Leena Matikka ja Busse Backman on täällä osastolla sitten kertomassa tästä asiasta lisää, eli tarttukaa näitä henkilöitä sitten kiinni, jos asia kiinnostaa. Sehän kiinnostaa kaikkia, koska aika yleinen selityshän on se, tai sanotaan, että suomalaistakin golfareista aina väitetään, että kyllä ne ihan hyvin pelaa, mutta ei niillä kaali kestä. Tämähän on sellainen mun mielestä aika yleinen hommeli, mutta tästä lisää myöhemmin. Leena Matikka, Busse Backman, kiitoksia teille, ja heiltä saa sitten lisätietoa tästä aiheesta, ja etsimme sen kirjekuoria ja pistämme sen jakoon. Mutta nyt on sitten aika pitää toinen roundtable-keskustelu. Meillä oli eilen täällä hyvä keskustelu aiheesta golf-olympialajiksi. Onko golf urheilua? Päätettiin äänin 100-0, että golf on urheilua. Eikä siinä nyt vielä kauheasti henkseleitä paukuteltu. Todettiin, että golf on myöskin olympiastatuksen saatuaan entistä keskeisemmässä asemassa suomalaisessa urheilussa, urheilukulttuurissa. Mutta minkälainen on golfin tulevaisuus, mitä golfissa tällä hetkellä noin numeroiden valossa, missä mennään? 142 000 harrastajaa, suuri piirtein luku laski hieman, se on noussut vajat 60 vuotta. Kansainvälisessä vertailussa ollaan aika korkealla kaiken kaikkiaan, ihan hyviä lukuja. 2,8 miljoonaa golfkierrosta. Kenttiä on noin 150. Kuinka ne kentät voivat, miten ne kentät pyörivät sitten tulevaisuudessa, kuka niillä pelaa, mitä se maksaa, minkälaista on suomalainen golf. Vuonna 2020 Suomen golfin strategiaa on lähdetty uudistamaan Golfliiton johdolla, mutta mikä on merkityksellistä, niin on se, että nyt ei enää puhuta pelkästään Suomen Golfliiton strategiasta, vaan puhutaan golfin strategiasta. Tämä on nyt, meillä on täällä 4 keskustelijaa, jotka ovat jo vartin joutuneet lämmittelemään odottamaan vuoroa, mutta mä haluaisin, että tämä arviolta noin puolen tunnin mittainen keskustelu olisi myös interaktiivista siinä mielessä, että yleisöllä teillä on mahdollisuus heittää kysymyksiä. Mä tuossa olin toteamaisilla niin sillä lailla, että yleisöltä pitäisi kysyä, että mistä keskustellaan, kun puhutaan suomalaisesta golfista, mutta lähdetään ensin henkilöiden esittelystä. Eli meillä on täällä paikalla, otetaan tässä järjestyksessä, mihin ovat asettuneet, Supergolfin toimitusjohtaja Jari Koski. Jari Koski on pyörittänyt yritystään kymmenkunta vuotta suurin piirtein, ja hän on erikoistunut sitten markkinoimaan, myymään, voidaan sanoa näin, jos mä vedän vähän mutkia suoraksi, Jari voi korjata. Hän jalostaa pelioikeuksia, ja niitä myydään sitten, te myytte pelioikeuksia Griffiltä. Kerro oikeastaan itse, mitä minä tässä taputtelen. No joo, meidän päätoimialahan on myydään termi päiväpelioikeus, eli meillä on vajaa 60 yhteistyökenttää Suomessa, sitten lähimaissa, Ruotsissa, Baltiassa lisää. Eli meillä on tietty määrä pelioikeuksia meidän yhteistyökentille, ja niitä meidän asiakkaat pystyy varaamaan käyttöönsä aina päiväksi kerrallaan. Eli käytännössä me myydään green feetä, mutta termi on hiukan erilainen. Selvä. Ja toinen henkilö täällä on Lassi Kiviniemi, hän on Suomen golfkenttien yhdistyksen toiminnanjohtaja, kokenut golfari hänkin ja aikaisemmin toimi Hillside Golfissa toimitusjohtajana. Lassi Kiviniemi, mitä tekee käytännössä Suomen golfkenttien yhdistyksen toiminnanjohtaja? No, pääsääntöisesti me pyritään löytämään taloudellisia etuisuuksia kentille, jotta kentät pysyisivät mahdollisimman loistavissa kunnoissa ja olemalla kaikkien kanssa ikään kuin samassa veneessä, ei ketään vastaan. Täällä golfkentällä harvoin ollaan ketään vastaan itseään vastaan, enimmäkseen pelataan, ja sehän tässä on se lysti, mutta kun Suomen golfkenttien yhdistys on kasvanut viime aikoina, se on nostanut profiilia, hyvä näin. Ja tietyllä tavalla te olette joutuneet olemaan siinä sitten vähän keskiössä, kun puhutaan siitä, miten esimerkiksi osakkeilla ja osakkeenomistuksella menee, mutta siihen myöhemmin. Meillä on yksi osakkeenomistaja sitten Peuramalta, vasemmalta puolelta pelaava tutkija. Onko tutkija oikea sana? Tohtori Mika Pantsar, joka piti golfin toimialapäivillä jälleen kerran hyvän esityksen siitä, mitä kuluttajat käytännössä, minkälainen on tämä kuluttajan näkökulma ja mitä sitten, kun puhutaan golfista tuotteena, mitä siinä pitäisi tapahtua. Mika, minkälainen oma suhteesi golfiin? Liian intohimoinen. Mä halusin nytkin olla Hangossa pelaamassa, mutta mä olin luvannut, että mä tuun tänne näin.
Hanko on lähellä ja sinne pääsee sitten huomennakin. Kiitoksia Mika, että olet täällä. Ja meillä on sitten voidaan sanoa, että ei ihan yllätysvieras, mutta viime syksynä, kun sitten maailmaa katsottiin, niin aika harva olisi uskonut, että Suomen Golfliitossa puheenjohtajana on Timo Laitinen, entinen Valon ja muun muassa Suomen sulkapalloliiton puheenjohtaja, valtiokonttorin johtaja, pääjohtaja tällä hetkellä, ja tällä hetkellä Suomen Golfliiton puheenjohtaja. Hän on, ei voida sanoa, että on koeajalla, mutta 4 kuukautta Golfliiton puheenjohtajana. Minkälainen jakso on ollut? Jakso on ollut sellainen, että kiinnostusta selvästi golfiin on paljon, joka on hyvä juttu. Neuvoja, mielipiteitä, näkemyksiä, ehkä toisistaan poikkeavekin on tullut tosi paljon, mutta mä pidän sitä vaan hyvänä juttuna. Hyvin mielenkiintoista. Hyvä. Ja nyt tämän pieni esittelykierroksen jälkeen mennään sitten itse asiaan. Kun puhutaan siitä, että miten Suomen golfilla tällä hetkellä menee ja minkälaista asioista meidän pitäisi keskustella, niin otetaan semmoinen lyhyt kierros. Jari Koski, puhutaan nyt sitten harrastajien kautta. Golfista harrastuksena, se meitä eniten liikuttaa, kilpaurheilua voidaan sivuta, mutta miten suomalaisella golfilla tällä hetkellä menee, mitkä ovat suurimmat tulevaisuuden haasteet? Tämä. No, omasta mielestäni suomalaisella golfilla menee kumminkin hyvin. Totta on, että viime vuonna harrastajamäärä vähän laski, tai rekisteröityneiden harrastajien määrä vähän laski, mutta vielä silti me ollaan aika isomassa harrastaa intohimoisesti. Ja vielä enemmän on semmoisia golfin pelaajia, jotka olisi mahdollista saada lajiin paremmin. Semmoiset, jotka ei kuulu mihinkään golfseuraan toistaiseksi, mutta potentiaalihan on valtava. Eli se, että mitenkä tämä homma käännetään meidän eduksi, niin sehän on meistä itsestämme kiinni. Selvä. Sama kysymys sitten Lasse Kiviniemelle. No mun näkövinkkelistä katsotaan tätä asiaa kuitenkin sillä tavalla, että pidetään aivan itsestäänselvyytenä, että Suomessa on näin paljon näitä golfkenttiä, ja niitä tulee jatkossakin olemaan. Ja nyt mun mielestä tätä pitäisi alkaa ihan oikeasti käsittelemään myöskin talouden kannalta, että näin saattaa olla, että nämä kaikki kentät ei tule säilymään, jos me jatketaan tällä systeemillä, että tämmöinen vastikkeellisuus romuttuu kokonaisuudessaan. Tämä on iso asia, ja tähän me ollaan aloitettu jo uudet toimenpiteet selvitystyönä, esimerkiksi juristien kanssa, että voidaanko mahdollisesti tehdä uusia yhtiöjärjestyksiä, voidaanko jollain tavalla vaikuttaa osakeyhtiölain kautta näihin asioihin. Nämä on niin kuin isoja asioita. Mä olen siinä mielessä ystäväni Jarin kanssa vähän eri mieltä, että noin päällisin puolin näyttää, että Suomessa menee golfilla ihan hyvin, mutta täällä talouspuolella se ei välttämättä ole ihan näin. Niin, te olette tehneet aika paljon selvitystyötä vielä siitäkin, että kuinka paljon sitten on esimerkiksi, se on selvitystyö vielä meneillään, kukaan ei tiedä tarkkoja lukuja, että kuinka paljon on niin sanottuja vastikkeettomia osakkeita, ja nyt on ollut viime aikoina julkisuudessa ja epäilemättä tulee lisää näitä uutisointia siitä, että minne ne osakkeet menevät. Onko sinulla käsitystä, että kuinka paljon sitä jää vastikkeita maksamatta? Ei meillä ole sellaista eksaktia, mitä voisi niin kuin tuoda julkisuuteen. Että niitä tutkitaan ja pyritään löytämään niihin sitten ratkaisu. Tämä, mitä me nyt tutkitaan siinä, niin on nimenomaan se, että jos näitä tehdään niin kuin rikollisin kaupoin, ei se, että me tutkittaisiin näitä osakkeen myyjiä, ei missään tapauksessa, vaan me halutaan sitten informeerata tästä mahdollisesta ongelmasta, mitä se voi tuoda tullessaan. Selvä. Mika Pantsar, nyt ollaan Sport Expossa. Tämä Sport Expo on hirveän laaja, hieno tapahtuma, ja tuossa kun kävelee läpi tänne omalle osastolle, ei aina huomaakaan, mitä kaikkea muuta tämä maailma tarjoaa. Ja golf muuttuu, maailma muuttuu, ja erilaista virikettä harrastetaan vaikka kuinka paljon. Kuinka golf pärjää tässä tällä hetkellä, ja missä näet golfin mahdollisuudet? Miten golfia pelataan tulevaisuudessa? Joo, mä itse ajattelen niin kuin golfia sen suhteen, että golfin menestys, se oli sitä menestyksekkäämpää, mitä enemmän meillä on pelaajia, että tämä talouskysymys on tietysti tärkeä asia, ja jos ajattelee, mitä Ruotsissa on tapahtunut, niin siellä on vähentynyt pelaajat, ei sen takia, etteikö tule uusia pelaajia, vaan sieltä lähtee niin paljon pois pelaajia. Eli mun mielestä ollaan viime vuosina onnistuttu laskemaan kynnystä erilaisilla green card-uudistuksilla ja muilla, mutta sisääntulokynnystä, mutta samaan aikaan niin pitäisi miettiä, että millä estetään, että sieltä lopettaa yhä useampi, millä estetään, että ne, jotka hankkii green cardin, niin luopuu
luopua eikä ala pelata, ja millä estetään sitten, että kun ihminen vanhenee, niin hän ei pelaa. Eli pitää luoda semmoisia kevyempiäkin golfin muotoja, eli tämmöinen light golfi, niin jotain semmoista pitäisi varmaan kehittää, ja se tarkoittaa nimenomaan ikääntyville ihmisille. Jotain uusia muotoja pitää, mutta mä oon aika optimistinen, ja uskon, että 2020-luvullakin Suomessa on paljon golfin pelaajia, mutta kyllä nämä talouskysymykset, ne täytyy jotenkin ratkaista, ja niin se on oikeasti aika vaikeita asioita. Esimerkiksi meillä Peuramaalla keskustellaan yhtiöjärjestyksestä, ja suuri osa mun tapaisista pelaajista ei ymmärrä yhtään mitään, mitä se yhtiöjärjestys tarkoittaa, ja en ole varma, että ollaanko me aina niin parhaita asiantuntijoitakaan. Timo Laitinen, sanoin, että sinä olet, tunnen Timon 20 vuoden takaa, ja diplomaattinen mies, joka on sitten, jolla on työelämän kauttakin, sanotaan, että kielikeskellä suutahan se olet tottunut yleensäkin vähän esiintymään, eikä tämä ollut moita, mutta olet nyt ollut ikään kuin kuuntelemassa neljä kuukautta tässä tavallaan, ja kerroit, että paljon olet kuullut. Miten katselet tällä hetkellä sitten tätä suomalaista golfkedeä, ja miten toivoisit sen kehittyvän? Meillä on aivan valtavan hienoja ja musta jopa pysyviä strategisia vahvuuksia suomalaisessa golfissa. Meillä on hyvä kenttäinfrastruktuuri olemassa. Meillä on iso joukko hyvin toimivia seuroja ja meillä on valtavan paljon jäseniä. Ilmastonmuutos ehkä vähän valitettavastikin tekee työtä lajimme eteen. Ja meillä on täysin kiistattomat ja ylivertaiset ja tieteellisesti todistetut terveysvaikutukset, joita nimenomaan golf pystyy harrastajilleen tarjoamaan. Ihan hurjia vahvuuksia. Eilen ja toissapäivänä olleet toimialapäivät, jossa oli parisataa vaikuttajaa ympäri Suomea kasassa, osoitti mulle sen, että meillä on valtava innostus kehittää lajia, meillä on paljon osaamista ja tietoa. Nyt ei tarvita mitään muuta kuin suunnata se innostus yhteen maaliin. Meillä on kaikki edellytykset pärjätä. Näin me kaikki haluamme uskoa. Tässä vaiheessa sitten heitän nyt palloa sinne päin. Mulla on tämä kapula tässä. Jos jollain läsnäolijoista on kysymyksiä, niin kysymys tai ajatus, johon haluaisi vastauksen, niin kättä ylös vaan välittömästi. Jollei ole, niin jatketaan tästä ihan normaalisti. Miten Jari Koski, voidaan sanoa, että kun mennään ajassa vähän taaksepäin, niin se toimiala, mitä sinä edustat, niin tietyllä tavalla puhutaan sitoutuneesta golfista, se on kannatettava asia. Mä henkilökohtaisesti pidän sitä kannatettavaa asiaa, enkä tiedä, että ketään kuka olisi sanonut, että se ei ole sitä. Mutta tavallaan tämä asiakkuus, golfissa on mielestäni nostettu asiakkuus aika pitkälti nyt pinnalle, mikä on hyvä asia. Se tulee vähän myöskin Euroopasta, muista maista. Näkyykö se tässä teidän bisneksessä? Onko teidän bisnes niin sanotusti kasvava? Miten sä uskot, että golf-markkina muuttuu? No asiakkuushan on meillä ollut lähtökohtana koko ajan, eli asiakas meille on tärkein. Ja tuossa mainitsit sitä sitoutuneisuudesta, niin totta kai se on hyvä asia, tärkeä asia, että golfkentillä on osakkeenomistajia, jotka maksaa vastikkeet, ja niin kuin mä monta kertaa sanonut, että supergolfia isompaa sitoutunutta pelaajaa ei olekaan. Mehän monelle kentälle maksetaan varmasti enemmän vastikkeita muita pelimaksuja kuin mikään muu taho Suomessa. Ja tuossa vaan nyt viime aikoina on ollut menty, tai niin kuin kauankin aikaa, niin sanotusti perseellä puuhun, eli golfkentät miettii toimia siten, että tai miettii asioita sen paljon pelaavan golfarin ehdoilla. Eli se, joka pelaa eniten, tietenkin on varmaan tyytyväisin siihen tilanteeseen, että hän maksaa vastikkeen ja pelaa sillä niin paljon kuin lystää. Kierroshinnaksi tulee jotain 10-20 väliin, mutta golfkentät on unohtanut täysin sen asiakkaan, joka pelaa nollasta eteenpäin, joka käytännössä maksaa siitä yhdestä kierroksesta kaikista eniten. Nämä asiakkaat, golfkentät, on unohtanut kauan aikaa sitten, ja niille ne on nyt lähdössä pakoon, niin kuin on näitä lieveilmiöitä, mistä Lassikin sanoi, että dumpataan osakkeita jonnekin hämärämiehille.
niin se johtuu oikeastaan siitä, että ne vähän pelaavat osakkaat, ne on unohdettu täysin. Niille ei tehdä mitään. Tehdään kaikki asiat sen eteen, että se heavy useri on tyytyväinen, mutta sehän on muutenkin tyytyväinen, koska sehän saa rahalleen paljon vastinetta. Et sitä mä, Lassi, en tiedä, siteerasko Helsingin Sanomat sua maanantaina oikein, että kun siinä kirjoitit, että sun suuhun sanat, että paljon pelaavaa pitää saada alennuksia sen takia, koska se maksaa golfistaan. Niin kuin sanoin, niin se maksaa totta kai golfista, mutta hänhän todennäköisesti on kaikista tyytyväisin, koska pelaa paljon ja saa sille arvoa, mutta sitten nämä, jotka pelaa vähemmän, niin nämä on unohdettu kokonaan. Nyt on viime aikoina ollut trendi, että esimerkiksi jos osaketta on voinut käyttää monimuotoisesti, on esimerkiksi pelilippuja ollut, nämä on valtaosalta poistettu ja joku on keksinyt, että kaikki tehdään nyt sitten tämän paljon pelaavan golfarin niin kuin puolesta ja ajetaan semmoisen pelaajan etua. Eli niin kuin se on unohdettu nämä eniten maksavat. Ja se on niin kuin mun mielestä hassua, että siinä on menty ja mennään vieläkin, niin kuin tehdään paljon väärin. Ja nyt ollaan sitten ihmeissään, kun osakkeita dumpataan pois, niin kuin tiedät. Ennen kuin Lassi vastaa, saanko mä heittää tähän vaan, mä heitän oikeastaan semmoisen kysymyksen. Kuinka moni täällä läsnä olevista käsi pystyy, kuinka monella on joko tulevalle kaudelle hallussaan golf-osake tai ovat pelioikeuden haltijoita? Enemmistö joka tapauksessa tässä tapauksessa. Ja nyt ne, kenellä ei ole, niin eivät ole minunkaan mielestäni pahoja ihmisiä. Nyt se, mitä tuossa oli, mikä on mielenkiintoista, kaikessa golf-statistiikassa, mitä on tehty erilaisia tutkimuksia, niin me kaikki tiedämme sen, että keskimääräinen tasoitus pelaajilla on varsin korkea. Mä en muista, oliko se naisilla 31,6, ellei ollut enemmänkin. Ja sellaisia ihmisiä, jotka pelaa vähän, heitä on loppujen lopuksi aika paljon. Heitä on ihan oikeasti paljon, eli Espoon golfseurasta muistan esimerkki, että 400 ihmistä pelaa 0-3 kierrosta. Talissa luku on, Marko Ignatius, jos se muistaa, suurin piirtein samaa luokkaa. Tämä, minun ymmärtääkseni tämä joukko, joka pelaa golfia vähän alle 20 kierrosta vuodessa, se on maailmalla varsin suuri ja se on Suomessa suuri. Siinä ei mitään ihmeellistä sinällään. Mun mielestä me ei ikinä minun käsitykseni mukaan päästä siihen tilanteeseen, että kaikki ihmiset tai vielä suurempi osa pelaisi enemmän kierroksia. Noin kuin prosenttiosta ajatellaan, mitä Lassi, haluat, jos vastaat nyt tähän tavallaan, mitä tuli tuolta, tuli supergolfista ja sitten tähän statistiikkaan, niin mitä arvelet? No joo, ensinnäkin tähän Hesarin haastatteluun, niin teillä journalisteilla on ilmeisesti kuitenkin oikeus vähän ehkä muunnella niitä sanoja, koska mä kerroin, että osakkeen omistajille tai pelioikeutetulle pitää löytyä lisäetuisuuksia, niin se käännettiin, että paljon pelaavalle pitää antaa lisäalennuksia, niin onhan se vähän eri asia, mutta se ilmeisesti kuuluu teidän oikeuksiin. Mitä tulee näihin osakkeen omistajien pelaamismääriin, niin viimevuotisen tutkimuksen mukaan eteläisessä Suomessa osakkeenomistaja pelasi noin 19 kierrosta omalla kotikentällään. Se oli noin keskiarvo. Sen lisäksi tulee sitten tämmöiset yritystapahtumat ja muut. Mitä tulee sitten taas tähän vähän pelaamiseen, niin mä oon aina nähnyt sen sillä tavalla, että näille kentille kaikki ovat kuitenkin täysin tervetulleita. Suomessa ei ole käsittääkseni yhtään ilmeisesti Amerin omaa kenttää lukuun ottamatta privat-kenttää. Kaikille kentille pääsee pelaamaan yhden tai kahden tai kolme kierrosta vuodessa, jos on vähän pelaava, maksamalla oikean kierroshinnan. Mutta nyt, jos me aletaan katselemaan niinku tämmöistä yleiskuvaa, mä tulin tänne reilu tunti sitten ja kiertelin vähän näitä paikkoja tässä, niin me annetaan niin kuin tällä hetkellä jo tästä lajista tämmöinen kuva, että kun joka paikassa on 2-1 hinnalla tai ostat tämän, niin sä saat tämän tällä hinnalla. Et me ikään kuin, mä koen tämän sillä tavalla, että me sahataan nyt omaa jalkaa tuosta polven alapuolelta ja sitten hetken päästä me ammutaan tuohon polven yläpuolelle. Ja meille tulee tämä tilanne, että et jotenkin koko ajan on sellainen kuva, mitä myöskin vähän mediassa näkyy niin kuin tämmöinen negatiivisuus tätä lajia kohtaan ja nimenomaan tämmöistä osakeomistamista kohtaan. Ja tämmöinen keskustelun
näin niin kuin itse muutaman osakkeen omistajana, niin haluaisin, että tämä keskustelu lopetettaisiin ja lähdettäisiin rakentaa tätä aavistuksen jopa muuttamalla ihan rakenteita, mitä ollaan nyt näiden kahden herrasmiehen kanssa oltu tekemässä tässä pari päivää. Ja samoin tämä koskee myöskin ihan osakeyhtiöitä silloin, koko rakennetta. Et tuleeko jatkossa mahdollisesti olemaan jonkunnäköisiä golf-isännöintitoimistoja tai muita, jossa mahdollisesti voidaan vuokrata henkilöstöä, koneita ja niin edelleen. Mutta tämä on iso asia. Ja tietysti kun mä edustan yhdistystä, joka toivoo, että pystytään pelaamaan golfia myöskin Itä-Suomessa samalla kuin Länsi-Suomessa kuin jossain muuallakin, ettei tule se tilanne, että tämä joukkopako tekee sen, että niitä kenttiä joudutaan alkamaan sulkemaan. Ja mä olen aika vakuuttunut siitä, että joka paikassa, jos tämä päätetään tämmöinen raskas päätös tehdä, että nyt tämä loppuu, niin se ei tule uudestaan jatkumaan. Ja tässä tullaan siihen taas tähän talouteen ja hinnoitteluun siinä mielessä, että me unohdetaan, kun me lasketaan tätä kentän tavallaan budjettia sen mukaan, että paljonko se maksaa per kausi, mutta kun siellä on yleensä takana myöskin investointikuluja, niin ne pitää myöskin pystyä laskemaan siihen mukaan. Ja se yleensä unohdetaan, koska niistä ei hirveästi tiedetä. No, Timo Laitisella oli kommentti tähän. Joo, musta tärkeä lähtökohta muistaa on se, että golf on Suomessa mun ymmärtääkseni tasan ainut urheilulaji, jossa harrastajat ovat alusta loppuun itse rahoittaneet, rakentaneet suorituspaikat. Meillä ei ole mitään muuta. Miettikää, paljonko meillä olisi hiihtäjiä, jos olisi lunta, jos kunnat sanoisivat, että tuossa on maata, että ruvetkaan rakentaa latuja ja valaistusta ja lumetusta ja niin edespäin, ja ostakaa osake ja liittykää seuraan, niin saatte hiihtää, aika vähän olisi. Nyt meillä on kuitenkin 150 rekisteröitynyttä pelaajaa, 500 000 niitä, jotka haluaisivat pelata tällä yksityisesti rakennetulla infrastruktuurilla. Ja niin kauan kun kehitys meni innoissaan ylöspäin, niin me elittiin aika hyvässä tilanteessa, että ongelmia ei ole tullut. Nyt on tullut tietty kyllästymispiste, harrastajien määrä on tasaantunut, ja nyt me huomataan, että järjestelmät ovat ristiriidassa keskenään. Meillä on järjestelmä, joka tulee osakeyhtiömaailmasta ja ikään kuin markkinatalousmaailmasta ja perustuu tiettyyn lainsäädäntöön ja tiettyyn kulttuuriin. Ja sitten meillä on yhdistyskulttuuri, kolmannen sektorin kulttuuri, joka perustuu taas jäsenyyteen ja yhteisöllisyyteen. Ja nämä järjestelmät riitelee keskenään. Se on sovittamaton ristiriita ja ennen kaikkea meillä ei ole historiasta mitään muuta esimerkkiä, miltään muulta elämänalueelta, miten näitä olisi aikaisemmin sovitettu. Meidän pitää se nyt yhdessä Kyllä. keksiä. Mutta mä oon ihan varma, että se on tehtävissä. Mika Pantsarilla on käsi pystyssä. Mä oikeastaan Mikalle heitän sitten ennen tavallaan, että me kaikki ymmärretään se, että golf on ainutlaatuinen laji siinä mielessä, että pitkälti on rakennettu investoroiden ja pelaajien rahoilla näitä, mutta sitten se kääntöpuoli on aina se, että lajiin tuleva ihminen ja uusi harrastaja, kiinnostaako se häntä sinällään se, että kuka nämä on rakentanut ja kenen ne on ja voidaanko sillä ohjata hinnoittelua. Mun mielestä se on tietyllä tavalla se on vähän miina lähteä sillä lailla ajattelemaan, että kun ei ole investoinut, niin pitäisi maksaa enemmän. Mika Pantsar, kommenttisi, jonka haluaisit esittää, ja toimi, miten kuluttaja miettii näitä asioita. Se on mulle niin kuin mysteeriä, vaikka minäkin näkisin, että osakkeenomistaja pitäisi maksaa vähemmän, mutta onko tällainen toteutettavissa tässä tilanteessa? Mun mielestä ylipäätänsä Suomessa kaikkialla ihan liikaa keskustellaan hinnoista, ihan liian vähän laadusta, eli tämä suomalainen hintakeskustelu monella alueella johtaa siihen, että kaikki on lopulta pakko mennä Ikeaan ostamaan, kun ei ole olemassa enää kunnollisia huonekalukauppoja, eli mä toivoisin, että olisi Arte-kenttiä ja olisi Ikea-kenttiä, eli kentät profiloituu erilaisiksi, ja kyllähän ne tällä hetkellä on jo hyvin erilaisia, joku Puulan kenttä Kangasniemellä, tosi hieno kenttä, mutta se on aika paljon semmoinen kenttä, jota ylläpidetään niin kuin talkootyöllä. Taas se, niin kuin Etelä-Suomen kentillä niin ei ole samanlaista talkootyöperinnettä kuin jossain Puulalla. Niin musta semmoinen profiloituminen on hyvä asia, mutta se on oikeasti ongelma, että meillä on rekisteröidyt yhdistykset keskustelee osakeyhtiöiden kanssa, että se on jonkunlainen sovittamaton ristiriita ja se on, siinä on juridisia kysymyksiä, jotka on tosi vaikeita asioita. Timo Laitisille, että heitän nyt tässä käännetyssä järjestyksessä kysymyksen.
eräässä haastattelussa, jonka teimme, niin kun puhuttiin suomalaisen golfin tulevaisuudesta, niin totesit, että laji on harrastus tai laji on murroksessa ja moni asia tulee muuttumaan. Ja silloin pikkusen kanssa ei tavannut sitä vielä, eikä tarvitse nytkään vaata, jos ei ole valmiita vastauksia, mutta sitä, että Suomessa tullaan, kun mennään ajassa eteenpäin, niin moni asia tulee muuttumaan, että onko tämä systeemi, jolla pelataan, niin varmasti se perustuu pitkälti golf-osakkeisiin, mutta spekuloit vähän sillä, että moni asia muuttuu. Mitä tällä mahdat tarkoittaa? Mitä veikkaat ennustat nyt tulevaisuudelta, jonka ennustaminen on vaikeaa? Ennustaminen on aika vaikeaa, mutta jos trendejä katsoo, niin aika todennäköistä on kuitenkin se, että golfissa suunta jossakin määrin, on samankaltainen kuin kaikessa muussakin harrastamisessa. Että se on syklisempää ja sitä halutaan tehdä myös satunnaisesti. Et mä oon joskus käyttänyt laskettelua esimerkkinä, että mä oon laskettelija ja meen harrastan sitä ja meen pääsiäisenä viikoksi Lappiin. Mutta ei kukaan mieti, että pitäisikö mun ostaa Rukalta tai Ylläkseltä osake tai lasketteluoikeus. Riittää, että mä ostan hissilipun. Ja sitten siellä on teollinen investoija, joka omistaa ne rinteet ja hissit. Ja sillä hinnoittelulla ja laadulla, joka siihen liittyy, niin hän pystyy sen hissin toivon mukaan ylläpitämään. Ja tähän suuntaan osa harrastajista liikahtaa. Mä oon ihan varma, että läsnä olevista suurin osa toimii jatkossakin, kuten tähän asti. Kunhan me muistettaisiin se fakta, jossa musta on aikanaan menty vähän harhaan, ja se oli se, että silloin kasinotalouden aikoihin, että illuusio siitä, että ostamalla golf-osake, niin on mahdollisuus vaurastua. Se on musta ihan hulluimpia ajatuksia, mitä maailmassa on keksitty. Tai tämän päivän puhe, että golf-osakkeeni on menettänyt arvonsa. Jos sillä osakkeella saa pelioikeuden ja sillä pystyy pelaamaan sillä kentällä, niin eihän se ole sitä arvoa menettänyt. Se arvo on se, että sillä pystyy pelaamaan. Ja nämä faktat minusta pitäisi pitää mielessä, että se on ollut tapa investoida harrastukseen, ei vaurastumiseen. Jari Koski. No joo, tuossa tuli puhetta siitä, että kenttiä on paljon ja toivotaan, että kaikki toimii hyvin ja pysyy pystyssä. Se tietenkin on se ideaali tilanne, mutta itse mä en taas välttämättä näe, että onko se järkevää, että jos on pantu kenttäorganisaatio pystyyn 20-30 vuotta sitten, niin täytyykö se olla ikuisia aikoja elinvoimainen? Että onko se niin kauhea juttu, että jos joku kenttä sitten menee nurin, jos muuten koko golf-alana voi paremmin? Ja tuossa Timolle kommentoisin siitä, että mainitsit sitä, että golfissa on harrastajat rahoittanut nämä kaikki golf-areenat, niin siinäkin voisi vähän golfliitto miettiä, että kuinka on näin iso harrastajamäärä ja Suomessa ei ole ainuttakaan esimerkiksi kunnallista kenttää, että lajiliitto olisi voinut pikkasen panna siihen vauhtia, että olisi enemmän tämmöisiä harrastajapaikkoja, jotka ei olisikaan sitten tämmöisiä osakeyhtiökenttiä, vai johtuuko se siitä, että golfliitossa on pääsääntöisesti ollut sitten päättämässä osakkeen omistajat, ja he on tietenkin tehnyt semmoisia päätöksiä, että eihän ne halua kilpailevia toimivia, jotta heidän osakkeensa arvo pysyisi korkeana ja olisi mahdollista saada sitä rahaa siitä osakkeesta. Saanko? Joo, ole hyvä, totta kai. En pysty Golfliiton historiaa kommentoimaan. Muistaakseni Golf-lehdessä vajaa 10 vuotta sitten, kun mua haastateltiin SLUn puheenjohtajana, niin mä ideoin sinne mallin kunnallisesta kentistä, jossa niissä paikoissa, missä on maata, niin seurat tai yhtiöt kumppanoituisivat kunnan kanssa niin, että siihen yhteyteen rakennettaisiin 3, 6 tai 9 väylän kunnallinen kenttä, jolloin infrastruktuuri, siis klubit ja hoito, ostettaisiin siltä yksityiseltä kentältä. Ja malli on edelleenkin olemassa, mutta tämän päivän kuntataloudessa niin ei synny edes uimahalleja, niin on epärealistista ajatella, että syntyisi kunnollisia golfkenttejä valitettavasti. Jollei löydetä malleja, joissa esimerkiksi kenttä, jolla on maa vuokralla kunnalta, niin kenttä esimerkiksi apporttina
antaisi, tai kunta antaisi maan apporttina yhtiöllä ja saisi osakkeita siihen vastakkain, ja sitä kautta kunta tulisi osaomistajaksi. Mika Pantsari oli seuraavaksi kommentti, ja sitten mä sen jälkeen Lassi, koska mulla oli tavallaan kysymys vähän kielen päällä sitten se, että kuinka golf-osakeyhtiöt, sanotaan, että lainsäädäntö on tavallaan tietynlaisena jarruna, mutta Mikalla oli kommentti, mutta sitten sen jälkeen Lassille kysymys, että kuinka golf-osakeyhtiöt voivat ja kuinka niiden pitää sopeutua, muuttaa, kehittää toimintaansa. Mutta ensin Mika. Ihan nopea kommentti tuohon Timon ajatukseen tai puheeseen kunnallisesta golfkentistä, niin nythän kunnille olisi halpa hankkia moni kentti, jolla niiden osakkearvo on 0 €. Se olisi helppo tapa sosialisoida golfi. Ja Lassi Kiviniemi, tuossa oli golfin toimialapäivillä, ja Ruotsissa, josta on käynyt esiin tätä teidän SGKYn eurooppalaisesta kattojärjestöstä. Siellä on aika paljon puhuttu friendship, family, fun ja flexibility. Niin miten tämä flexibility esimerkiksi, niin onko Suomessa oltu liittävän joustavia ja miten uuteen haastavaan tilanteeseen sitten mielestäsi golf-osakeyhtiöiden, miten ne voivat reagoida? Niin no eihän me olla oltu. Siitähän nämä yksi osa on, tai että se on yksi monesta syystä, että me ollaan ajauduttu tähän tilanteeseen. Mutta sellainen asia, että niin kuin tuolla teidänkin chattipalstoilla lukee aika useasti, että miksi osakeyhtiöt ei ymmärrä sitä, että pistetään niin kuin vaikka vastikkeet nollaksi ja muuta, niin siellä on monta kertaa takana on kuitenkin tietysti ensinnäkin Suomen osakeyhtiölaki ja sitten on yhtiöjärjestykset. Ja niiden muuttaminen siten, että johonkin osakesarjaan tulisi jollain tavalla erilainen vastikkeellisuus, niin se vaatii sitten ihan oikeasti kaikkien hyväksynnän. Ja se on äärimmäisen vaikea keino. Mutta mitä tulee sitten tähän ikään kuin meidän näkövinkkelistä tämmöiseen tulevaisuusjuttuun, niin mä jaksan henkilökohtaisesti uskoa tämmöiseen alueelliseen allianssiin. Eli määrätyn oman alueen saman profiilin omaavat kentät mahdollisesti, niin ne alkavat löytämään toisiaan, ja silloin saadaan näihin pelioikeuksiin, osakkeisiin, nyt ei puhuta sitten euromääräistä arvosta, vaan niihin saataisiin lisähalukkuutta, jolloin tämmöinen uuden sukupolven pelaajatyyppi, joka mahdollisesti pelaa sen muutaman kierroksen vuodessa, ja jos hän saa siitä sellaisen kipinän, niin mä uskoisin, että hänen on mahdollisempi paljon helpompi tulla tähän touhuun mukaan, kun hänellä onkin useampia kenttiä ikään kuin saavutettavissa sellaisella kohtuullisella hinnalla, joka sillä alueella yhteisesti on sovittu. Ja mä luulen, että siinä voisi olla yksi sellainen myöskin markkinoillinen tavallaan kärki, mitä meidän pitäisi uskaltaa ja tuoda niin kuin voimakkaasti esiinkin. Ennen kuin otetaan viimeinen kierros sitten tälle väelle, niin vielä jos jollain on kysymys tai kommentti tai näkemys näitä näkökulmia. Hän tulee sanoa, että tuolla viittasit golf.fi:n chattisivustoa, ja siitä aina sanot, siitä puhutaan hyvässä ja pahassa. Ja mä ihmettelen aina osittain sitä, että ikään kuin se olisi joku villilauma, joka edustaa jotain tiettyä porukkaa. Mun mielestä sen tiedon mukaan, mikä minulla on, niin se on aika laaja läpileikkaus suomalaista golf-pelaajista. Tietysti siellä on ääripäät mukana, mutta kyllä se tietyllä tavalla minusta on tärkeää, ja nythän se, mikä on tullut tässä selvästi minun mielestä mennyt eteenpäin, niin jos mahdollista, niin keskusteluyhteys suomalaisessa golfissa eri järjestöjen ja järjestöjen välillä on parantunut, eikö niin sanottu järjestöjen ja tässäkin kyllä yhteydessä. Mun mielestä pitää puhua asioista niiden oikealla nimellä niin tämä on mennyt eteenpäin. Mutta oliko jollain joku kommentti, näkemys tai kysymys? Onko joku asia, mitä emme ole vielä ratkaisseet tässä suomalaisessa golfissa tämän keskustelun aikana? Oli vähän sellainen asu. Anteeksi, sieltä tulee. Jere Polvi, Next Golf. Mä oon seurannut henkilökohtaisesti tätä golf-alaa kohtuu läheltä 99 vuodesta ja aika lailla monen toimijan kanssa. Mitä mieltä te olette niin kun siitä, että henkilökohtaisesti niin minä huomasin, että tämä niin sanottu kriisiytyminen lähti aika lailla juuri täsmälleen siitä pisteestä läpi, kun
liitossa tehtiin tämä päätös, että tasoituskortin antaminen irrotetaan vaatimuksesta pelioikeuteen. Käytännössä se oli se alkupiste, näin niin kuin mitä minä olen sen kokenut, niin kysyisin teidän mielipidettä, että miltä teistä tämä silloinen tapahtuma noin vuonna 2008 muistaakseni oli. 7, joo. Vai kuusi, oliko se Vaasan? Vaasan kokous 2006. Mm. Taisi olla 2006, sillä ei ole varmaan merkitystä, oliko 6 vai 7, mutta oliko tästä sitten mielipiteitä, näkemyksiä, Jari, tai ihan tässä järjestyksessä? No joo, kyllähän sitä ennen oli useita seuraajia, jotka otti näitä niin sanottuja etäjäseniä, että en tiedä, onko sillä merkitystä, tuskinpa. No meidän näkövinkkelistillä on aavistuksen, mutta se, että sen verran korjaus tähän, siellä oli just niin kuin Jari sanoi, että oli jo aikaisemmin siis etäseuraajia, jotka myönsi kortteja, mutta se, että se tuli tällä tavalla niin kuin isoon julkisuuteen silloin 2006, niin oli se kyllä aikamoinen sysäys tälle asialle. Mika Pantsar. Mä nyt ylipäätänsä on sitä mieltä, että mitä matalampi kynnys tulla erilaisilla keinoilla, pelata aluksi 1-2 kierrosta vuodessa, sitä parempi golfille, koska ne ihmiset, jotka pelaa pari kierrosta vuodessa, niin jonain päivänä ne voi pelata 100 kierrosta ja ne voi olla omistajia jossain vaiheessa, mutta me ei tiedetä suomalaisessa golfissa, mikä se polku on. Mä liityn kyllä tähän Mekan teemiin tässä. Mä nyt en silloin, kun tämä tapahtui, niin aktiivisesti seurannut enkä rekisteröinyt sitä keskustelua, mutta musta on lähtökohtaisesti mennyttä maailmaa jopa green card -vaatimus, kunhan perusturvallisuusasioista voidaan jollakin tavalla vakuuttua, että kukaan golfkentällä oleva ei aiheuta vaaraa itselleen tai muille, niin siitä vaan pelaamaan niillä ehdoilla, joita seurat ja kentät haluavat sille pelipaikalle antaa. Seitä vaan pelaamaan. Lassilla oli tämän kommentti. Nimenomaan. Tämä on ihan ykkösasioita varmaan nyt kaudella 2015. Kerrotaan tästä asiasta aidosti oikeasti ja koitetaan poistaa nämä tämmöiset kaksi henkistä estettä, jotka on, jos me puhutaan sellaisten henkilöiden kanssa, jotka koitetaan niin kuin houkutella tämän lajin piiriin, niin jos me heiltä tehdään kysymys, että tuu mun kanssa pelaamaan, niin todennäköisesti hän tekee vastakysymykset. No mutta kun mulla ei ole siitä green cardia eikä sitä jäsenyyttä. Eli siellä on niin kuin kaksi sellaista estettä jo, joka on pitänyt heitä vähän niin kuin tämän lajin ulkopuolella. Jos me saadaan tätä murrettua sillä tavalla, että kun meillä on jo nyt par 3 kenttiä, meillä on erilaisia green fee -kenttiä, meillä on mustia maanantaita ja niin edelleen. Tämmöisen julkituominen oikein reilusti, että tulkaa mukaan. Ja mä olin täysin samaa mieltä Timon kanssa siitä, että jos mä annan mun laskuvarjon jollekin kaverille ja sanon, että käy hyppäämässä, niin kyllähän yleensä käy jonkun kurssin ennen kuin hyppää. Tai jos käy dyykkaamassa vähän tuolla meressä, niin kyllä ne käy ensiksi kurssin, niin kuin minäkin. Mutta, ja mä olen aika vakuuttunut, jos me tämä viesti osataan oikealla tavalla viestittää, niin meidän PGA Proot on tyytyväisiä, koska heidän tienestit ei millään tavalla putoa eikä muuta, mutta se tulee vain kurssituksen kautta, mutta saataisiin tämä henkinen este pois. Hyvä. Vielä viimeinen, legendaarin viimeinen kysymys ja kiteytys. Tuliko tämä vastaus jollain lailla, oli odotettu, tyydytti? Ei ratkaissut varmasti kaikkea, koska menneisyydessähän me emme voi elää. Niitä ratkaisuja on tehty joskus ja nyt tehdään uusia ratkaisuja, uusia linjauksia, toivottavasti mahdollisimman paljon yhdessä. Vielä viimeinen semmoinen linjaus, toiveuni tai ennuste, tai sanotaan, että minkälaisena toivotte Suomen golfin olevan vuonna 2020-2025, siinä vaiheessa, kun mekin olemme seniorisarjoissa, eli me olemme jo nyt sinällään, mutta maailma menee eteenpäin, mutta mitä ennuste tulevaisuudelle ja toive, miten toivotte, että Suomessa pelataan golfia vuonna 2020, näistä keskustelemistamme ajatuksista pitää niitä lähtökohtana? No mä toivon, että lajiharrastajia huomattavasti enemmän, ja uskonkin, että lajiharrastajia on huomattavasti enemmän, ja on myös paljon semmoisia henkilöitä, jotka sanoo, että harrastaa golfia, vaikka ei olisi edes minkään golfseuran jäsen. Eli mainitset tulee green fee -kenttiä, niin kuin Vantaan Petikkoon tulee Vantaan golfpuista, pieni mainospuhe tässä. Siitä tulee juuri semmoinen kenttä, jonne pääsee kuka tahansa pelaamaan
ei myydä edes golf-osakkeita LC Greenfieldillä, pelilippupaketeilla, kausipelioikeilla, mitä tahansa. Eli monimuotoisuus tulee kasvamaan. Ja uskon oikeasti, että päästään siihen, että on enemmän semmoisia ihmisiä, jotka sanoo, että harrastaa golfia. Vaikka ne kävisi sitten sieltä rangeillä lyömässä muutaman kerran vuodessa, niin voi sanoa, että joo, mä harrastan golfia. Ja Lassi? No mun kristallipallo näyttää siltä, että me pelataan rennompaa golfia. Meillä on huippugolfissa muutamia uusia loistavia nimiä. Meillä tulee aavistuksen vähenemään kentät. No sitten tietysti tulee joku uusikin. Muutamilla kentillä tulee menemään sitä kautta jopa taloudellisesti paremmin. Meidän yhdistyksen kannalta se ei ole, siis se on kaikkein toivottavinta, mutta ikävintä on se, että me ei voida täyttää näitä kaikkia Suomen kenttiä jatkossakaan. Ja sitten mä uskon, että me tullaan muuttamaan tätä meidän rakennetta tässä seuraavan ehkä 3 vuoden aikana, niin me löydetään semmoinen yhteinen sävel. Ja sitten vielä viimeisenä, suomalainen golfhan on pirstaloitunut erittäin moneen tämmöiseen toimijaorganisaatioon, niin mä luulen, että se tulee vähän kaventumaan ja tehostumaan samalla. No, mä toivon tätä samaa kuin Lasse, eli rentoutta, kun Yhdysvalloissa pelaa, niin kaveri aina potkaisee parempaan palloon, kaverin pallon parempaan paikkaan, niin mä toivon Suomessakin, mutta se ehkä on tämmöinen metafora koko tähän golf-lajiin, että voidaanko potkia muillekin palloon vähän parempaan paikkaan. Tähän rentous, asennemaailmaan on helppo yhtyä. Rento laji, jos viihdytään kentällä, ei tarvitse etukäteen miettiä, minkälaiset vaatteet on päällä, kunhan ne soveltuu pelaamiseen noin niin kuin joustavuuden ja muun näkökulman kannalta. Mä oon tismalleen samaa mieltä näistä rakenteista. Missä tahansa asiassa maailmassa, niin rakenteiden pitää palvella tavoitteita eikä päinvastoin. Ja me ollaan vähän joka paikassa liian jumissa näiden meidän historiallisten rakenteiden kanssa. Ne pitää vaan elää ajassa. Ja sitten kun meillä on ensin Rion ja sitten Tokion kautta saatu olympiagolfissa näkyvyyttä ja menestystä, niin tämä on ihan päättymätön menestystarina. Kiitoksia oikein paljon teille kaikille. Tässä tuli, sanotaan, että aika lailla, jos summaa vähän, niin aika paljon oli yhteisiäkin näkemyksiä, vaikka näkemyseroja ja vahva usko siihen, että Suomessa pelataan golfia vahvasti myös tulevaisuudessa. Siihen me kaikki haluamme uskoa. Mulla ei oikeastaan tähän mitään lisättävää. Kiva, että tekin saitte olla äänessä. Tuli paljon pitkiä kysymyksiä. Kiitoksia yleisölle ja meidän livestreamin katselijoille mielenkiinnosta. Ja toivotaan, että pallo lentää tänä vuonna Suomessa sitten tavallistakin pidemmälle. Mika pääsee sinne Hankoon, vaikka tänään menisi vielä ehtii. Hanko ajaa nopeasti ja siellä pelaa nopeasti. Ja pelataan paljon kierroksia ja nautitaan seurasta. Se, mikä tässä tuli myöskin, tämä rentous on aina, se on rentoudella on synonyymi myöskin se, että huomioidaan toiset ihmiset. Aika monet aloittelijat ja muut puhuu siitä, että he, tietyllä tavalla heillä on kynnys siitä, että miten heidät otetaan vastaan siellä kentällä. Tämä on aika tärkeä asia, että miten otetaan vastaan, miten huomioidaan se toinen pelaaja. Huomioidaan toisemme ja nautitaan näistä messuista tässä vaiheessa. Minä pyydän saada kiittää sillä juna Lappeenrantaan lähtee. Kiitoksia. 20 minuutin kuluttua. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Thanks.